Oikein hyvää huomenta kaikille. Kello on 6 keskiviikkoaamuna ja sehän tarkoittaa sitä, että on aika jälleen hypätä tämän maapallon kamalimman lajin synkimpien tekojen pariin. Eli tervetuloa takaisin Kalifornian rikosmysteerien pariin. Jos oot uusi täällä, niin mun nimi on Pinja-Mari ja mä kerron teille lähestulkoon joka keskiviikko jonkun true crime aiheisen tarinan. Joskus mukaan mahtuu mysteereitä ja salaliittoteorioita, joten tilaa ihmeessä kanavaa, laita ilmoitukset päälle, niin pysyt mukana, että missä mennään. Tää on ehkä yksi hulluimmista tarinoista, mitä mä oon tällä kanavalla kertonut, joten ei muuta kuin mysteerikahvit porisemaan, laittakaa turvavyöt kiinni, koska se on menoa nyt. Tarinamme alkaa tänään Itävallasta, missä keväällä vuonna 1991 useita seksityöläisiä katosi ja heidät löydettiin murhattuna Viinin ja Kratzin lähellä olevista metsistä. Nämä kyseiset seksityöläiset olivat niin sanottua seksityön alempaa kastia, eli se tarkoitti sitä, että he eivät ehkä olleet niitä kaikista suosituimpia, heillä ei ollut parittajia, jotka mahdollisesti olisivat katsoneet heidän peräänsä. Oikeastaan heillä ei ollut juuri ketään, joka heitä kaipasi. Ja koska he kuuluivat tähän alempaan kastiin, niin se tarkoitti sitä, että he saivat silloin ne kaikista syrjäisimmät ja hiljaisimmat kadun kulmat, mikä ehdottomasti vaikutti siihen, että juuri he valikoituivat uhreiksi. Nämä uhrit katosivat aina sunnuntai, maanantai ja tiistai välisinä öinä, jolloin muut kaupunkilaiset nukkuivat ja liikennettä oli mahdollisimman vähän. Ja huom, seksityö on ollut siis laillista Itävallassa vuodesta 1986 asti, tuoden turvaa näille ammatinharjoittajille. Itävalta muutenkin on ollut ja on ymmärtääkseni edelleenkin yksi kaikista maailman paikoista, yksi turvallisimmista paikoista elää. Joten tätä tapausta tutkiville poliiseille tämä oli ensimmäinen sarjamurhaaja, jota he yrittivät saada kiinni. Poliisi uskoi tämän murhaajan olevan joko erittäin taitava puhuja tai todella todella huomaamaton sieppaaja, sillä nämä naiset oltiin murhattu siinä paikassa, mistä heidät löydettiin, eli syrjäisistä metsistä. Eli jotenkin tämä murhaaja oli saanut houkuteltua tai pakotettua nämä hänen uhrinsa tuonne syrjäiseen metsään. Monet seksityöläiset ottivat yhteyttä poliisiin, että poliisi tarkastaisi heidän väkivaltaisten kumppaniensa taustat, jos mahdollisesti he liittyisivät tähän jotenkin. Mutta tämä juttu ei edennyt, kunnes sarjamurhaajiin vähän enemmän tottuneet yhdysvaltalaiset viranomaiset puuttuivat peliin. Oli nimittäin herännyt epäilys, että jo valmiiksi rikostaustaa omaava, hyvin intensiivisesti rikoksista raportoiva rikosjournalisti Jack Unterweger voisi mahdollisesti olla näiden murhien takana. Johann Jack Unterweger oli syntynyt 16. elokuuta vuonna 1950 Itävallan kaakkoisosassa, missä siis myös Itävallan toiseksi suurin kaupunki Graz sijaitsee. Jackin äiti Teresa oli tarjoilija, mahdollisesti myös seksityöläinen, mutta tästä ei ole varmaa tietoa. Ja hänen isänsä, jonka nimi myös oli Jack, jonka mukaan poika oli nimetty, oli amerikkalainen sotilas. Teresa ja tämä amerikkalainen sotilas Jack olivat siis tavanneet toisen maailmansodan jälkimainingeissa, mistä sitten tämä poika Jack oli ilmeisesti saanut alkunsa ennen isän paluuta Yhdysvaltoihin. Teresan ollessa raskaana hän joutui vankilaan petoksesta ja vapautui tuolta vasta pari viikkoa ennen lapsensa syntymää. Vuonna 1953 Jackin ollessa vasta 2-vuotias hänen äitinsä Teresa pidätettiin jälleen, jolloin Jack lähetettiin hänen isovanhemmilleen tai isoisälleen kasvatettavaksi. Teresan isä oli hyvin väkivaltainen, alkoholisti, mikä saattoi johtaa siihen, että Teresa itsekin oli lähtenyt tuolta kotoaan hyvin hyvin nuorena. Ja Jack asui siis nyt isoisänsä kanssa ja hän asui tuolla kokonaiset 7 vuotta. Ilmeisesti tämä isoisä asui tällaisessa pienessä kylässä, jossa oli myös hyvin paljon seksityöläisiä. Ja korostan tätä siksi, koska jotenkin tällä seksityöllä oli Jackiin aivan lähtemätön vaikutus. Kun Jack oli 3 vanha, niin hänen äitinsä pääsi sitten tuolta vankilasta pois, mutta hän ei tullut hakemaan poikaansa. Sillä hän oli tavannut uuden yhdysvaltalaisen sotilaan, jonka kanssa hän meni naimisiin. Eikä Jack siis koskaan elämässään tavannut tätä hänen isäpuoltaan.
Ja hän oli yhteyksissä äitinsä vaan kirjeitse, ja tämä äiti lähetti sitten valokuvia pojalleen. Ja kun Jack katsoi näitä kuvia ja tämän äitinsä uuden miehen Donaldin kuvia erityisesti, hän koki, että hän näytti tältä Donaldilta hyvin paljon ja alkoi itse pikkuhiljaa uskoa, että tämä toinen amerikkalainen sotilas, jonka mukaan hänet itse oltiin nimetty, ei ollutkaan hänen oikea isänsä, vaan tämä Donald mahdollisesti olisikin hänen oikea isänsä. Ei se, joka oli hylännyt heidät ja lähtenyt takaisin Yhdysvaltoihin. Jack ikävöi äitiään ja usein mainitsi tämän isoisälleen, johon tämä isoisä sitten vastasi, että tämä Teresa, eli hänen tyttärensä, oli täysi lortto ja hänet kannattaisi unohtaa. Hän ei kauhean kauniisti puhunut tyttäristään. Jack on myöhemmin kertonut, että hän päätti matkustaa Salzburgiin etsimään äitiään, missä tosiaan tämä äiti oli mennyt naimisiin tämän uuden yhdysvaltalaisen sotilaan kanssa. Hän ei kuitenkaan ollut ilmeisesti löytänyt äitiään, mutta hän oli löytänyt äitinsä siskon Annan. Anna oli ilmeisesti myös seksityöläinen ja hänet murhasi hänen viimeinen asiakkaansa. Tämän tarinan edetessä tuutte huomaamaan, että Jack on aikamoinen satusetä ja ihan kaikkea hänen kertomansa ei välttämättä kannata ottaa tosissaan. Tämä hänen kertomuksensa tästä isoisästä, miten tämä isoisä tosiaan puhui tyttäristään ja sitten tämä kertomus myös hänen tädistään Annasta ovat Jackin itse kertomia. Enkä ole ihan varma, että ovatko nuo kertomukset totta. Jack ilmeisesti alkoi itse juomaan alkoholia jo 5-vuotiaana tuolla hänen alkoholisti isoisänsä luona ja mitä vanhemmaksi hän tuli, niin sitä ongelmallisemmaksi hänen käytöksensä muuttui. Vuoden 1966 ja 1974 välillä, Jackin ollessa 16-24-vuotias, hänet tuomittiin yhteensä 16 rikoksesta. Nämä rikokset alkoivat pienen pienillä taskuvarkauksilla, kunnes hän siirtyi ryöstöihin, petoksiin ja lopulta seksuaalirikoksiin. Hänen tiedettiin hyökänneen yhden seksityöläisen kimppuun ja yrittäneen pakottaa 16-vuotiaasta seksityöhön. Hän muutenkin kohteli naisia ja tyttöjä kuin roskaa. Niin kuin selvästi hän vihasi naisia. Hän on sanonut joskus, että hänen mielestään kaikki naiset ovat seksityöläisiä vähintäänkin pohjimmiltaan, jos eivät jo sitä työtä tee. Niin kuin seksityö asuu hänen päässään vuokravapaasti. Vaikka Jack istui hyvin lyhyitä tuomioita joistain näistä pienistä rikoksistaan, mitä hän oli tehnyt, niin hän ei vaan ottanut opikseen. Päinvastoin, hän oli vasta pääsemässä vauhtiin. Hänet tuomittiin yhdessä vaiheessa myös väkisin makaamisesta, jolloin hän oli yrittänyt päättää omat päivänsä vankilasellissään pillereillä, minkä jälkeen hänet sitten siirrettiin psykiatriseen hoitolaitokseen, mutta en tiedä mitä siellä on keskusteltu, koska hyvin pian Jack päästettiin sitten sieltä vapaaksi. Vain vuosi ennen tätä keikkaansa tuonne psykiatrisen hoitolaitokseen tuolta Salzburgin yhdestä järvestä oli löytynyt naisen ruumis. Tämä nainen oli vyötäröstä alaspäin ollut alasti ja hänen jalkansa ja kätensä oltiin sidottu sukkahousuilla. Ja merkkejä seksuaalisesta hyväksikäytöstä löydettiin esimerkiksi siemennestettä. Mutta ilmeisesti jotain toistakin esinettä oltiin käytetty, mahdollisesti rautatankoa, ja kuolin syyksi selvisi, että hän oli hukkunut. Ketään ei otettu kiinni tästä tapauksesta, koska poliisi ei keksinyt, että kuka olisi voinut olla tämän takana. Mutta nyt myöhemmin, kun me tiedetään, mitä tässä tarinassa tapahtuu, niin on hyvin mahdollista, että tämä nainen saattoi olla Jackin ensimmäinen murhan uhri. Jack oli nimittäin hyvin komea ja charmikas mies. Kun hän oli tosiaan päässyt tuolta psykiatrisesta hoitolaitoksesta vapaaksi 24-vuotiaana, hän alkoi seurustella 2 tytön kanssa. Ja nämä tytöt siis tiesivät toisistaan. Heillä oli tämmöinen 3 kimppa. Nämä tytöt olivat 16-vuotias Maria ja 18-vuotias Barbara. Ja nämä tytöt olivat siis ihan normaaleista ylemmän keskiluokan perheistä, mutta jokin tässä Jackissa ja hänen pahan pojan statuksessaan saivat nämä tytöt jäämään ja tekemään seksityötä ja tuomaan rahat Jackille. Eli siis niin kuin Jack paritti heitä. Ja tosiaan, koska nämä tytöt olivat ihan hyvätuloisista perheestä, niin 11. joulukuuta vuonna 1974
Jack oli suunnitellut, että yhdessä Barbaran kanssa he menevät ja ryöstävät Barbaran kotoa, arvoesineitä. Tämä suunnitelma kuitenkin epäonnistui, tai he eivät jotenkin ehkä päässeet sisään Barbaran kotiin. Ja samoihin aikoihin Barbaran naapuri, 18-vuotias saksalainen Margaret Schaefer, tuli kotiin. Ja tosiaan Barbara ja Margaret olivat naapureita, he tunsivat toisensa. Ja tämä Barbara sitten kysyi Margaretilta, että haluatko hei tulla meidän kanssa vaikka drinkeille tai hengailemaan tai jotain. Ja tämä Margaret hyppäsi autoon heidän kanssaan. Jack kuitenkin pysäytti auton syrjäiselle paikalle ja sanoi, että itse asiassa Margaret, tämä on ryöstö. Ja Margaretilla siis ei ollut juurikaan paljon rahaa mukana ja hän sanoi, että mulla on kotona enemmän ja että ei mulla ole enempää rahaa. Mutta lopulta tämä Jack oli sitten sanonut Barbaralle, että tämän Margaretin on nyt aika kadota. Joten he ajoivat metsän laitamalle, missä he pakottivat Margaretia ottamaan kaikki vaatteensa pois. Jack otti rautatangon käteensä ja hän johdatteli Margaretin syvemmälle metsään, kun Barbara jäi autoon odottamaan. Hetken kuluttua Jack palasi takaisin ja hänen rautatankonsa oli täynnä verta ja hiuksia. Ja kun Barbara kysyi häneltä, että mitä on tapahtunut, niin Jack vaan vastasi, että ei hätää, Margaret ei koskaan pysty meitä enää pettämään. Tämän jälkeen sekä Jack, Maria ja Barbara päättivät ryöstää korukaupan, minkä jälkeen he pakenivat Sveitsiin. He päättivät teeskennellä, että Maria oli Jackin panttivanki ja painostaa Marian perhettä lähettämään heille lunnasrahoja. Kun Jack oli sitten kävellyt tuonne sveitsiläiseen pankkiin hakemaan näitä rahoja, niin siellä oli sitten viranomaiset häntä vastassa. Myös Barbara pidätettiin ja hänet siis hyvin nopeasti yhdistettiin tähän Margaretin murhaan, koska hän oli Margaretin naapuri. Ja kun Barbaraa kuulusteltiin, niin hän kertoi kaiken. Hän kertoi, että sen jälkeen, kun Jack oli tullut takaisin autoon, niin he olivat hävittäneet tämän rautatangon, Jackin kengät sekä Margaretin turkistakin. Barbara sanoi, että hän ei olisi halunnut, että siinä olisi käynyt mitään tuollaista, mutta hän ihan oikeasti oli alkanut pelkäämään Jackia, jonka vuoksi hän oli jäätynyt eikä tiennyt mitä tehdä. Metsästäjät tosiaan löysivät Margaretin ruumiin 3 viikkoa myöhemmin. Margaret oltiin kuristettu hänen omilla rintaliiveillään. Ja vaikka hän oli alasti, niin hänellä oli kaikki korut vielä päällään, jotka siis Jack olisi voinut varastaa, jos tämän murhan motiivi olisi ollut raha. Eli tämän murhan motiivi on pakko olla jotain muuta. Ja mä veikkaan, että murhan motiivi on ollut seksuaalinen. Ruumis oli kuitenkin ollut tuolla luonnonarmoilla jo jonkin aikaa, joten on vaikea määritellä, oliko tässä tapahtunut jonkinnäköistä seksuaalista hyväksikäyttöä. Vaikka penetraatiota ei välttämättä olisi tapahtunut, niin kyllähän silti se voi olla seksuaalinen se motiivi, jos tiedätte mitä tarkoitan. Keväällä 1975, kun Jack odotteli oikeudenkäyntiä tästä Margaretin murhasta, häneltä haluttiin myös kysellä tästä Salzburgista löytyneestä ruumiista. Ja Jack sanoi, että ei hän edes ollut Salzburgissa tuohon aikaan, mikä lopulta pystyttiin kyllä todistamaan vääräksi, sillä hän oli ollut alueella samoihin aikoihin, kun tämä nainen oltiin murhattu. Mutta koska tästä ei löytynyt tarpeeksi todisteita, että Jack olisi ollut osallisena tähän, niin ei pystytty nostamaan mitään syytteitä. Heinäkuussa 1975 alkoi ensimmäinen oikeudenkäynti, missä Jackia syytettiin väkivaltaisesta käytöksestä 4 naista kohtaan. Oikeudenkäyntiin asiakirjat ovat olleet hyvin salattuja, löytyy tosi huonosti tietoa, todennäköisesti siksi, että jotkut uhreista olivat alaikäisiä. Ei ole tarkkaa tietoa, mitä tuolla oikeudenkäynnissä on niin kuin käyty läpi, mutta Jack sai 3 vuotta näistä rikoksista naisia kohtaan, mitä hän oli tehnyt. Syksyllä sitten alkoi tämä murha-oikeudenkäynti. Ja tuolla oikeudenkäynnissä hän oli sitten jankuttanut, että Margaret oli itse asiassa seksityöläinen, mikä ei ollut totta. Mutta Jack oli niin kuin selitellyt, että Margaret muistutti hänen äitiään, joka oli myös ollut seksityöläinen ja hylännyt hänet. Ja tämän vuoksi Jack oli vaan niin kuin napsahtanut, hän ei tiennyt mitä hän teki, todennäköisesti saadakseen sympatiaa. Hän kuitenkin myönsi lyöneensä Margaretia tuolla metallitangolla ja kuristaneensa tämän näillä rintaliiveillä. Ja Jack sitten tuomittiin tuolla oikeudessa elinkautiseen vankeustuomioon Margaretin murhasta, mistä hän pystyi anomaan
ehdonalaistaa 15 vuoden vankeudessa istumisensa jälkeen. Vankilassa ollessaan tämä Jack jotenkin manipuloi Margaretin vanhemmat kustantamaan itsellensä koulutuksen, mikä on aivan käsittämätöntä. Mutta tämän jälkeen, kun Jack sitten oppi lukemaan ja kirjoittamaan kunnolla, niin hän alkoi kirjoittaa runoja, näytelmiä, novelleja ja lopulta jopa kirjoja. Hän perusti myös tällaisen kustannusyrityksen vankilassa, eli hän tuotti tällaista vankilalehteä. Ja yksi näistä Jackin runoista, joka oli tarkoitettu naispuoliselle journalistille, kuuluu seuraavasti käännettynä. Sinä tulet luokseni jälleen, et unohda minua. Loppuun asti on vain tuskaa ja ketju katkeaa. Vieläkin vaikutat etäiseltä ja kaukaiselta. Ja elämämme kuolema. Seisot kuin viileä tähti ahdistukseni yllä, mutta sitten olet lähellä ja täynnä liekkejä. Tule rakas, olen täällä. Ota minut, olen sinun. Tämä varmaan kuulosti vähän paremmalta saksaksi, mutta tässä on aika paljon symboliikkaa. Ketju, tähti, liekit. Joten jos joku tykkää tulkita symboliikkaa, niin please, anna oma analyysisi kommenteissa. Niitä on aina ihan superkiinnostava lukea. Vankilassa ollessaan Jack yritti riistää henkensä ainakin 3 kertaa tässä onnistumatta. Hän myös kertoi paljon kaikille näistä hänen yrityksistään ja kirjoitti niistä ja sanoi kuoleman olevan ainoa keino tuoda hänelle rauha. Ja vuonna 1983 Jack sitten julkaisee oma elämän kerran. Se nimi on Kiiras tuli vai matkavankilaan, syylliseen miehen reportaasi. Tästä tuli siis bestselleri, jolloin Jackista tuli julkkis Itävallassa. Tästä kirjasta tehtiin dokumentaarinen elokuva, mistä tuli siis ihan tosi suosittu myös. Ja kirja lisättiin jopa joidenkin itävaltalaiskoulujen opinto-ohjelman lukulistalle. Myös siis Suomessa jotkut telkien takana istuvat rikolliset ovat kirjoittaneet kirjoja, joista on tullut hyvin suosittuja. Mun mielestä kirjoittaminen on oikein hyvä tapa purkaa ajatuksia. Voi kirjoittaa vaikka päiväkirjaa, sitten on näitä fiktiivisiä tarinoita ja runoja. Eihän sitä voi tietenkään viedä toiselta ihmiseltä. Mutta sitten kun nämä rikolliset kirjoittaa tällaisen hyvin suositun oma elämän kerran, niin hehän pääsee silloin kontrolloimaan tätä narratiivia, missä ei kuulla ollenkaan uhrin puolta tästä asiasta. Eli kuten esimerkiksi juurikin tässä Jackin tapauksessa, tällä pystyttiin manipuloimaan yleisöä. Ja Jack myös siis kirjoitti fiktiivisiä tarinoita. Ja osa niistä oli suunnattu lapsille. Ja niitä luettiin sitten radiossa vähän niin kuin äänikirjoja. Vuonna 1984 Jackin kirjoittama runokokoelma voittaa itävaltalaisen kirjallisuuden palkinnon. Ja ihmiset ovat siis hyvin koskettuneita tästä lahjakkuudesta, joka istuu tuolla kylmässä vankilasellissä. Monet siis uskovat, että Jackin on pakko olla muuttunut mies, kun hän on löytänyt tämän kirjoittamisen taidon. Ei näin lahjakas ihminen voi olla paha. Hänelle tulisi antaa armoa. Ja niin vuonna 1985 alkoi sitten tämmöinen Jackin vapauttamiskampanja. Tähän osallistui useita itävaltalaisia kirjallisuuden, taiteen ja politiikan nimiä. Ja he siis puolsivat Jackin vapauttamista ja kaikista syytteistä luopumista. Onneksi tuon ajan Itävallan presidentti Rudolf Kirchleger kieltäytyi kuitenkin tästä vetoomuksesta. Hän sanoi, että kyllä Jackin pitää istua se vähimmäismäärä, mitä hänelle on määrätty. Hän voi sitten hakea sitä ehdonalaista, niin kuin hänelle on luvattu. Mutta siis Jack sai ihan naurettavia vapauksia sen jälkeen, kun hän oli tosiaan saanut mainetta kirjailijana ja voittanut palkintoja. Hän sai osallistua kaiken näköisiin kirjallisuustapahtumiin ja elokuvafestivaaleille, mikä varmaan tuntuu tosi kivalta tämän niin kuin murhatun tytön perheelle. Vaikea sanoa, kun he oli tosiaan nyt kustantanut sen koulutuksenkin tuolle Jackille. Käsittämätöntä. 23. toukokuuta vuonna 1990 oli sitten tullut 15 vuotta täyteen ja Jack vapautui vankilasta, jolloin hän pääsi välittömästi nauttimaan tästä vankilassa saadustaan julkisestatuksesta. Hän vieraili säännöllisesti erinäisissä keskusteluohjelmissa,
ajeli ympäriinsä uudella valkoisella Mustangillaan, johon hän oli teettänyt kustomoidut kilvet W Jack 1. Jotkut raportoivat, että hänellä oli 70 tyttöystävää, ja häntä pidettiin aivan loistavana esimerkkinä siitä, miten vankila voi todella toimia, ja rikollinen voi muuttaa elämänsä suunnan. Ja jos Jack jotain osasi kirjoittamisen lisäksi, niin näytellä. Sillä vain pari kuukautta vankilasta vapautumisensa jälkeen Jackin murhanhimo alkoi taas nostaa päätään, ja hän ryhtyi näistä ajatuksista tekoihin. 15. syyskuuta vuonna 1990 Blanka Volkova löydetään kuolleena syrjäisestä metsästä Prahasta, Tšekeistä. Blanka oli 30-vuotias naimisissa oleva kolmen lapsen äiti, joka siis työskenteli lihakaupassa. Edellisenä iltana Blanka oli ollut ystävänsä kanssa drinkeillä kaupungissa. He olivat jotenkin ajautuneet johonkin sanaharkkaan ja lähteneet eri teille. Ja Blanka ei koskaan palannut kotiin. Seuraavana päivänä hänen ruumiinsa löydettiin syrjäiseltä metsältä puoliksi ojassa. Hänen ruumiinsa oli alasti, jalat oltiin levitetty erilleen ja ruumiin päälle oltiin asetettu vähän jotain oksia. Hänen kaulaansa oltiin sidottu nailon sukkahousut ja hänen kuolin syynsä oli kuristaminen. Sen lisäksi hänen pakarastaan löytyi yksi pistohaava. Blankan vaatteita ja käsilaukkua ei näkynyt lähettyvillä, mutta hänen henkilöllisyystodistuksensa löytyi myöhemmin pidemmältä joen varrelta. 31. joulukuuta vuonna 1990 31-vuotiaan Heidi Marie Hemmerin ruumis löytyy läheltä Sveitsin rajaa Itävallan puolelta. Heidi oli ammatiltaan seksityöntekijä. Hän oli nuorempana kokenut väkivaltaa, joten hän oli tästä johtuen hyvin varovainen ja tarkkaavainen, mistä johtuen tämä on entistäkin traagisempaa. Hän oli 4 viikkoa aikaisemmin kadonnut tutusta kadun kulmasta, ja tosiaan hänen ruumiinsa löydettiin syrjäiseltä metsäalueelta, ja hänet oltiin kuristettu hänen omilla sukkahousuillaan. Seuraavana vuonna, eli vuonna 1991, Jack toteutti Itävallassa 5 murhaa. Useimmat näistä uhreista tosiaan löytyivät metsäisiltä alueilta, Wienin ja Grazin läheltä, ja heidät oltiin kuristettu heidän omilla sukkahousuillaan. Uskottiin, että tämä johtui siitä, että tämä murhaaja pystyi tällä tavoin kontrolloimaan kuristamisen voimaa ja pitkittämään kärsimystä, eli omaa nautintoaan. Useilta uhreilta myös löytyi muutamia pistohaavoja usein pakaroiden alueelta, ja kaikilla heillä oli korut tallella, eli motiivina ei koskaan tuntunut olevan ryöstö. Jotkut epäilivät Jackia, ja toiset olivat sitä mieltä, että ei missään tapauksessa meidän maailman lahjamme, Jack. Plus, että mitään todisteita häntä vastaan ei oikein ollut. Pahinta tässä oli se, että Jack toimi tuolloin journalistina itävaltalaiselle uutismedialle, missä hän raportoi intensiivisesti näistä itse tekemistään murhista. Ja voin vaan kuvitella, miten paljon nautintoa hän sai palatessaan näille rikospaikoille ja oikein intensiivisesti katsoi, mitä oli saanut aikaan. Sen lisäksi hän pääsi haastattelemaan näitä poliiseja ja kyselemään tutkinnan etenemisestä. Hän varmasti koki olevansa paljon fiksumpi ja voittamaton. Ja rehellisesti sanottuna, niin I don't know, mun mielestä tuntuu, että tässä on aika monta tyhmää valintaa tehty. Sori nyt vaan. Ja nämä artikkelit, mitä hän kirjoitti, niin hän vetosi yleisöön, että murhaaja saataisiin kiinni, nyt sympatiaa ihmiset, seksityöläisiä pitää turvata, että he pystyvät tekemään tätä heidän ammattiaan. 8 naista ehti kuolla vuoden sisällä sen jälkeen, kun Jack tosiaan päästettiin tuolta vankilasta ulos, kunnes itävaltalainen lehti otti yhteyttä Jackiin ja pyysivät häntä lähtemään Los Angelesiin tekemään reportaasia siellä tapahtuvista rikoksista ja asenteista eri maiden välillä seksityöläisiä kohtaan. Eli Jack sai nyt mahdollisuuden poistua maasta. 11. kesäkuuta Jack sitten saapui Los Angelesin kansainväliselle lentokentälle ja suuntasi kohti Hotel Cecilia, missä hän yöpyi. Jep, Hotel Cecil. Mä en tiedä, mikä siinä hotellissa on, mutta se on kirottu. Siitäkin löytyy tältä kanavalta video. Jackin ollessa Los Angelesissa hän kerkesi kirjoittaa 2 artikkelia.
Ja sen lisäksi sen aikana, kun hän täällä oli, 3 naista koki kohtalonsa. Ensimmäinen yhdysvaltalainen uhri oli 20-vuotias Shannon Exley, joka siis rahoitti huumeaddiktiaan seksityöllä. Shannon oli kadonnut downtownin alueella ja löytyi 4 kilometrin päästä seuraavana päivänä talon takaa. Vain pari päivää tämän murhan jälkeen Jack sitten marssi Los Angelesin poliisilaitokselle, esittäytyi journalistina ja kertoi kirjoittavansa Los Angeles-laisista rikoksista ja seksityöläisistä ja seksityöstä, joten hän pyysi poliiseja, että pääsisi heidän kyytiin tälle niin kuin partioajelulle ja että he voisivat näyttää hänelle, että missä kaikki seksityöläiset oikein hengailivat. 6 päivää sitten tästä hänen hupiajelustaan, eli 30. kesäkuuta, 33-vuotias Irene Rodriguez löydetään kuolleena läheltä Shannonin löytöpaikkaa. Ja tosiaan molemmat näistä naisista oltiin kuristettu heidän omiin rintaliiveihinsä. Irene oli muuttanut Los Angelesiin vain 2 kuukautta aikaisemmin El Pasosta, Texasista. Hän oli naimisissa, hän oli 3 lapsen äiti, hänen aviomiehensä ja lapset asuivat siis edelleen Texasissa. Hän oli tullut Los Angelesiin äitienpäivävierailulle, ilmeisesti hänen äitinsä asui tällä alueella. Ja hänen oli tarkoitus palata takaisin Texasin oman perheensä luo. Jotain tapahtui. Ja hän joutui tällaiseen huumeiden sumentavaan syöksykierteeseen, jolloin hän jäi tänne ja rahoitti sitten elämäänsä seksityöllä. Hänen kämppiksensä oli nähnyt hänen viimeisen kerran 2 päivää ennen ruumiin löytymistä. Kun Jack ei murhannut seksityöläisiä, niin hän nautti tästä Los Angelesin sykkeestä. Hänhän tosiaan oli julkis Itävallassa ja toivoi saavuttamansa jotain samanlaista myös täällä Los Angelesissa, tähtien kaupungissa. Hän olisi muun muassa halunnut tutustua kuuluisaan kirjailijaan Charles Bukowskiin ja löytää Sherin talon Malibusta, jotta hän voisi haastatella Sheriä. Onneksi näiden superjulkisten talot on niin tiukasti vartioituina, ettei tämä sarjamurhaaja tosiaan päässyt läpi porteista, missä Sher asui. Vaikka hän siis löysi tämän talon kyllä. Jack uskoi, että oli vain ajan kysymys, milloin hänestä tulisi maailman kuulu elokuvatuottaja. Hän uskoi, että Hollywood tulisi vielä rakastamaan häntä. 3. heinäkuuta Jack tapasi sitten itävaltalaisen elokuvatuottajan, jolle hän sitten pitchasi tätä hänen elämänkertaansa, että tästä pitäisi tehdä Hollywood-elokuva. Mutta tätä tuottajaa ei siis kiinnostanut tämän Jackin narsistinen vauhkoaminen, ja hän kieltäytyi. Ja tämä jäi selvästi kaivelemaan Jackia, sillä samana iltana hän jälleen murhasi. 26-vuotias Peggy Booth meni töihin Sunset Boulevardille, missä siis useat seksityöläiset liikuskelivat ja todennäköisesti nuo poliisit, joiden kyydissä Jack oli ollut, olivat näyttäneet tämän Sunset Boulevardin hänelle, koska se on hyvin tunnettu siitä, että siellä on paljon seksityöläisiä. Jäsenille löytyy myös siis video Sunset Strip-tappajista, joka liittyy juurikin tuohon katuun. Peggy itse oli muuttanut Los Angelesiin jännittävän elämän toivossa. Hän oli opettaja, joka oli joutunut vääriin piireihin, mistä johtuen hänen elämänsä oli lähtenyt alamäkeen. 8 päivää Peggyn katoamisen jälkeen Los Angelesissa oli nähtävissä auringon pimennys. Noin kello 11.21 kuu peitti 60% auringosta, joka on todella hieno näky, ja monet ihmiset, lapsiperheet hakeutuivat korkeille kukkuloille, mistä näkisi mahdollisimman hyvin tämän luonnon ilmiön. Yksi näistä kukkuloista oli Malibussa. Siellä oli tällainen tie kuin Coral Canyon Road. Ja kun auringon pimennystä seuranneet ihmiset pääsivät kukkulan huipulle, niin he löysivätkin sieltä ruumiin. Peggyn paita oltiin vedetty hänen rintojen yläpuolelle ja hänen rintaliivinsä löytyivät edelleen hänen kaulastaan sidottuna. Hänellä ei ollut laukkoa tai henkilöllisyystodistusta ja hänen ruumiinsa lopulta tunnistettiin sormenjälkien perusteella. 5 päivää myöhemmin Jack sitten palasi Itävaltaan Los Angelesista, eikä rintaliiveihin kuristettuja naisia enää löytynyt ympäri kaupunkia. Tällä välin Viinin poliisi oli saanut vihiä, että Jack olisi heidän etsimänsä sarjamurhaaja. Joten Jackia alettiin tarkkailla. Hänen peräänsä pistettiin poliisit seuraamaan häntä niin, ettei hän huomaisi, sillä nyt oli tarkoitus kerätä mahdollisimman paljon todisteita, että hänet mahdollisesti voitaisiin pidättää ja tuoda kuulusteluihin. Itävaltalainen rikospsykologi
Tom Müller oli myös sitten liittynyt tähän tutkintajoukkoihin. Hän ja eräs toinen näistä rikostutkijoista olivat sitten tarkkailleet ja tarkastaneet Jackin liikkeitä ja selvisi, että hän oli joka kerta ollut näillä alueilla, missä nämä murhat olivat tapahtuneet. He myös haastattelivat muita seksityöläisiä, jotka kertoivat Jackin olevan itse asiassa vakioasiakas. Ja aina kun hän oli ollut näiden seksityöläisten kanssa, niin hän oli pyytänyt heitä pitämään käsirautoja. Yksi näistä tytöistä myös kertoi nähneensä Jackin lähestyneen tätä Heidi Hemmeriä, jonka ruumis tosiaan löydettiin uuden vuoden aattona vuonna 1990. Mutta tosiaan Jackillä oli niin paljon ystäviä tuolla politiikoissa ja poliiseissa, ettei niinku monet uskoneet, että hän voisi olla tämä tekijä. Hän oli niin hyvä tyyppi. Vaikka hän oli istunut vankilassa aikaisemmin tehden jotain juurikin samanlaista. Tämä on niinku surkuhupaisaa. Müller ja tämä toinen tutkija sitten päättivät myös tarkastella tätä Jackin Los Angelesin reissua. Ja heille selvisi, että Jack oli muun muassa ollut syömässä illallista yhdessä malibulaisessa kalaravintolassa silloin, kun tämä Peggy Booth, jonka ruumis löytyi myös Malibusta, oltiin murhattu. Mutta mikään näistä ei vieläkään riitä, nämä kaikki aihetodisteita. Tutkijat olivat jumissa ja he päättivät ottaa yhteyttä sitten yhdysvaltalaisiin viranomaisiin. Ja he tapasivat sitten Yhdysvaltojen suurlähetystössä FBI-agentin, joka sattui olemaan tuolloin komennuksella Itävallassa. Ja tämä FBI-agentti sitten soitti tällaiselle rikosprofiloijalle, joka tutki, mikäli Los Angelesissa tapahtuneiden murhien ja Itävallassa ja Prahassa tapahtuneiden murhien takana olisi yksi ja sama henkilö. Pian he saivat myös soiton Los Angelesin rikostutkijoilta, jotka uskoivat näiden tapausten liittyvän toisiinsa. Ja toki kun he sitten katsovat hieman tarkemmin näitä Jackin liikkeitä tuolla Los Angelesissa, niin heille selviää, että hän on ollut Los Angelesin poliisien auton kyydissä turistiajelulla. Ja Jackille kyllä valui vihje siitä, että häntä tarkkailtiin. Hän siis edelleen esiintyi kaikissa näissä televisio-ohjelmissa erittäin julkisesti, uhriutuu, että hän on kyllä jo maksanut velkansa yhteiskunnalle, hän ei ymmärrä, miksi ihmiset ei anna asian olla. On epäreilua, että hän joutuu silmätikuksi menneisyytensä vuoksi. Hän on nimittäin muuttunut mies. Ja sillä välin tämä FBI:n rikosprofiloija, tietämättä mitään tästä Jackista tai hänen taustoistaan, tämä rikosprofiloija on katsonut vain ja ainoastaan näitä rikospaikkoja ja murhia ja miten ne on tehty. Ja hän on analysoinut ja hänen analyysinsä mukaan. Näistä kaikista uhreista löytyy siis ranteista ja käsistä mustelmia, mikä viittaa siihen, että heidät on joko sidottu tai heillä on mahdollisesti ollut käsiraudat käsissään. Vain harvasta ruumiista löytyy siemennestettä, joka voisi siis viitata murhaajaan. Ja tämä profiloija uskoo, että tämä tekijä mahdollisesti kärsi impotenssista ja oli ihan kauhistuttavan epävarma maskuliinisuudestaan. Hei, senkö takia Jackilla oli se rautatanko? Mutta kaikissa näissä murhissa oli siis kaavamaisuutta ja ritualistisuutta. Uhrit olivat hyvin samankaltaisia. Lähes kaikki heistä olivat siis seksityöläisiä. Heidät poimittiin kaduilta, kuljetettiin murhapaikalle, missä kaikki he oltiin kuristettu omalla vaatekappaleellaan. Ja kaikkiin näihin vaatekappaleisiin, sukkahousuihin ja rintaliiveihin, joita oltiin käytetty kuristamisessa, oltiin sidottu hyvin, hyvin spesifi solmu. Ja se solmu oli jokaisessa murhassa samanlainen. Ruumit jätettiin sitten niille sijoilleen, niitä yritettiin ehkä jollain oksilla justiinsa peittää. Mitään arvoesineitä ei viety. Ja profiloija tuli sitten siihen lopputulokseen, että tekijän on ollut pakko olla sama näissä kaikissa 11 murhassa. Hän uskoi, että tämä murhaaja on mahdollisesti atleettinen, ehkäpä lahjakas, sivistynyt, organisoitunut. Ja tämä Tom Müller, joka oli siis tämä itävaltalainen rikospsykologi, hän oli koko ajan epäillyt Jackia, niin hänen mielestään tämä kuvaus kuvasi erittäin hyvin nimenomaan Jack Unterwegeniä. Jack oli ihminen, joka osasi tosi hyvin lukea muita ihmisiä ja näin ollen saamaan heidän luottamuksensa, pääsemään heidän lähelleen ja manipuloimaan heitä. Erikoisen näistä murhista teki, että ne oltiin toteutettu 3 eri maassa. Tšekeissä, Itävallassa ja Yhdysvalloissa.
koska yleensä sarjamurhaajat pysyttelevät alueella, jonka he tuntevat itse parhaiten, jolloin he voivat hyödyntää tätä tietoa muun muassa ruumiiden hävittämisessä. Mutta näiden murhien kohdalla oli selvää, että Jack oli joka ikinen kerta ollut lähistöllä, kun joku näistä murhista oli tapahtunut. Heidi Hemmerin kehosta oli sitten löytynyt vaatekuituja, jotka eivät olleet peräisin hänen omista vaatteistaan. Ja poliisi oli myös saanut käsiinsä Jackin nahkatakin. Ja nyt nämä kuidut ja tämä nahkatakki lähetettiin laboratorioon, missä voitiin vertailla. Ja selvisi, että nämä Heidin kehosta löytyneet vaatekuidut olivat peräisin tästä Jackin nahkatakista. Mutta Heidi oli seksityöntekijä. Jack oli seksityöntekijöiden asiakas. Joten tämä ei todistanut periaatteessa mitään muuta kuin se, että Jack oli ostanut todennäköisesti seksiä Heidiltä, mutta se ei todistanut sitä, että hän olisi ollut Heidin murhan takana. Yhden uhrin aviomies oli myös saanut ihmeellisiä puheluita vaimonsa murhan jälkeen. Näissä puheluissa tämmöinen miesääni sitten selitti näistä ruumiiden löytöpaikoista ja ohjeisti. Hän kertoi, että Jumala oli pakottanut hänet näihin tekoihin. Ja 11 uhria oli se luku, mitä hän olikin lähtenyt hakemaan. Ja nyt hän oli valmis. Miksi soittaa näitä puheluita? Ei ole mikään uusi ilmiö, mutta en voi ymmärtää, miksi juuri tuon yhden uhrin aviomiehelle. 22. lokakuuta vuonna 1991 poliisi oli kuitenkin saanut kerättyä sen verran paljon aihetodisteita, että he pystyivät ottamaan Jackin virallisiin kuulusteluihin. Jack myönsi kuulusteluissa ostaneensa seksiä, mutta ei syyllistyneensä murhiin. Hänen alibinsa olivat kuitenkin hyvin heikkoja, koska aina kun hän sanoi, että hän ei ollut paikalla, niin se pystyttiin todistamaan, että kyllä sä olit paikalla. Silti hänet päästettiin kuulusteluista pois, häntä ei asetettu mitenkään tutkintavankeuteen. Jack ei anna tämän pienen töyssyn hidastaa hänen elämäänsä, sillä 16. marraskuuta nyt 41-vuotias Jack tapaa 17-vuotiaan Bianca Mrankin. Jack yritti houkutella Biancan kotiinsa, mutta tämä Bianca sanoi, että itse asiassa mun on treffit tuolla yhdellä klubilla, mihin mä oon menossa. Joten Jack sitten saattoi tämän tytön tuonne klubille ja jäi odottamaan sen ulkopuolelle. Ja tämä Bianca tuli tuolta klubilta ulos pari minuutin kuluttua, koska ei hän ollut oikeasti menossa tapaamaan ketään. Hän yritti päästä eroon tästä kriipparista, jolloin Jack suuttui hänelle, että Bianca oli valehdellut. Mutta Jack kuitenkin antoi puhelinnumeronsa tälle Biancalle ja lähti. Ja Bianca oli tästä jotenkin niin hämillään. Ja en tiedä mitä, mutta hän tämän kautta jotenkin kiinnostui Jackista. Bianca tiesi Jackin nimen. Hän tiesi, että tämä oli kuuluisa kirjailija, mutta hän väittää, että ei tiennyt Jackin olleen murhaaja, siis koska hän oli tosiaan istunut vankilassakin, mutta Bianca itse oli ollut niin pieni lapsi, että hän sanoi, että hän ei tiennyt tästä mitään. Bianca oli edelleen lapsi, 17-vuotias ei ole aikuinen. Ja hän on siinä iässä, että hän ehkä hakee enemmän itsenäisyyttä ja koettelee rajojaan. Joten vaikka hän tiesi, että hänen äitinsä ei hyväksyisi sitä, että Bianca olisi yhteyksissä 41-vuotiaaseen Jack Unterwegeniin, niin Bianca päätti kuitenkin 2 viikkoa myöhemmin soittaa Jackille ja he tapasivat kaupungin kirjastossa. Tämän jälkeen he menivät kahvilaan, he juttelivat ja Jack halusi näyttää Biancalle vihdoin tämän hänen asuntonsa. He menivät Jackin asuntoon, missä Jack sanoi, että tämä on mulle kyllä aivan liian iso. Mun pitää varmaan muuttaa johonkin pienempään tai sitten vuokrata toi ekstra makuuhuone. Ei, mut hei, mulla on hyvä idea. Mitä jos sä muuttaisit tohon ekstra makuuhuoneeseen? Ei tarvi maksaa vuokraakaan. Ja niin siis Bianca muutti Jackin luo. Hän ei muuttanut tuohon ekstra makuuhuoneeseen, vaan he jakoivat Jackin kanssa sängyn. Tätä onnea ei kuitenkaan kauhean kauan kestänyt, sillä Biancalla oli ollut hieman erilaiset odotukset alkaessaan seurustelemaan kuuluisan kirjailijan kanssa. Hän toivoi, että he olisivat käyneet enemmän ulkona ja Jack olisi tutustuttanut hänet vaikutusvaltaisiin ystäviinsä. Mutta sen sijaan Jack halusi pitää Biancan kotona ja kontrolloida tämän elämää enemmän kuin Biancan oma äiti oli koskaan tehnyt. Joka päivä oli herätys kello 6. Sen jälkeen syöntiin aamiainen, minkä jälkeen Jack ajoi Biancan kouluun.
Hän tuli hakemaan Biancan koulusta. Biancalla ei ollut lupaa hengailla kavereidensa kanssa koulun jälkeen, koska he olivat Jackin mielestä täysiä tyhjäpäitä. Pian tämä Jack alkoi sitten vihjaamaan tälle Biancalle, että hei, nyt on semmoinen tilanne, että ehkä sä voisit kuitenkin taloudellisesti yrittää vähän avittaa. Ja tämä Bianca, hänellähän ei ollut töitä, hän oli koulussa. Niin tämä Jack hyvin hienovaraisesti sitten vihjasi, että mutta on olemassa tällaisia seuralaispalveluita. Jos sä vaat menet tällaiseen seuralaispalveluun ja saat sitten sieltä rahaa. Eli Jack yritti rivien välistä parittaa tätä Biancaa. Ja kun Biancalle selvisi, että seuralaispalveluissa usein joutuu myös harrastamaan seksiä, hän ei halunnut harrastaa seksiä tuntemattomien miesten kanssa. Hän suorastaan suuttui tästä ehdotuksesta. Joten lopulta Jack sitten hankki Biancalle baariapulaisen töitä Itävallan tai Viinin punaisten lyhtyjen alueelta. Hän varmaan toivoi, että kun Bianca näkee nämä muut seksityöläiset, niin hän varmaan haluaa myös tehdä tätä työtä. Vähän ennen joulua Jack sitten kosi Biancaa, vaikka hänellä oli myös suhde toiseen naiseen, jota hän aktiivisesti tapaili. Helmikuussa 1992 kaikkien näiden alueiden poliisit päättävät yhdistää voimansa, jakaa tietoa, jotta he saisivat tarpeeksi todisteita pidättää Jack Unterwegen. Ja samoihin aikoihin Gratzin poliisi tekee sitten hyvin merkittävän löydön. Ja tarkastellessaan näitä Jackin antamia alibeja he tosiaan huomaavat, että yksi näistä alibeista pystytään todistamaan täysin vääräksi, jolloin Jack on valehdellut virkavallalle ja hänestä voidaan tehdä pidätysmääräys. Pidätyksen oli tarkoitus tapahtua samana päivänä Viinissä, mutta Jackin tarkkailua varten palkattu tiimi kadotti hänet sitten ruuhkassa, eikä Jackia enää löydetty. Selvisi, että yksi lehti oli saanut vihiä tästä Jackin pidättämisestä ja julkaissut siitä sitten etusivun jutun, jonka Jack oli nähnyt ja hän oli lähtenyt karkuun. Tämän takia keskeneräisistä tutkinnoista ei anneta tietoa julkisuuteen. Kun Jackia ei oltu löydetty 15. helmikuuta mennessä, niin poliisit olivat saaneet sitten etsintäluvan hänen asunnolleen. Sieltä he löysivät kolmet käsiraudat, pippurisumutteen, veitsen ja haulikon. Ja koska Jack on aikaisemmin tuomittu rikollinen, hänellä ei ole aseenkantolupaa. Tämä ase on täysin laiton ja se voidaan nyt lisätä häntä vastaan nostettaviin syytteisiin. Jack oli siis paennut Sveitsiin Biancan kanssa. Sieltä he olivat jatkaneet Pariisiin, lentäneet New Yorkiin ja lopulta Miamiin, koska Biancan suosikkisarja oli Miami Vice. Tuolta sitten Jack otti yhteyttä Itävallan lehdistöön, jotta hän pystyy julkisesti antamaan lausunnon, että hän ei ole murhaaja, jota poliisi etsii. Ja hän lupaa tulla takaisin Itävaltaan keskustelemaan poliisin kanssa, jos hänen pidätysmääräyksensä mitätöidään. Kun Jackin ystäviltä kysyttiin, että hei, mikä homma tää on, niin he vaan sanovat, että no Jack ja Bianca ovat lomamatkalla. Selvisi, että Biancan äiti on myös lähettänyt heille rahaa. Joten poliisi sitten keskustelee tämän Biancan äitin kanssa ja sanovat, että hei, kyse on nyt siitä, että Jack on, hänestä on pidätysmääräys ja hän pakoilee tätä. Joten jos sun tytär ottaa suhun yhteyttä ja pyytää vaikka lisää rahaa, niin ilmoita meille, että me halutaan tietää. Ja vain muutama päivä myöhemmin näin tosiaan tapahtuu, kun Bianca on jälleen rahaa vailla, jolloin hänen äitinsä ilmoittaa tästä poliiseille. 27. helmikuuta. Vuonna 1992 Miamin poliisi, eli itse Miami Vice, pidättää Jackin Miamissa. Tämä on ehkä koko tämän tarinan tyydyttävin kohta. Itävallan poliisit olivat siis seuranneet Jackin luottokortin käyttöä. Ja he olivat ilmoittaneet tästä Yhdysvaltojen viranomaisille, jotka olivat tutkineet Jackin maahantulopaperit, missä hän oli vastannut, että hän oli turisti, jolla ei ollut rikostaustaa. Eli hän oli myös syyllistynyt maahantulopetokseen. Myös Biancaa kuulusteltiin, oli aika selvää, että hän ei ollut syyllistynyt näihin murhiin tai mitään sellaista. Hän oli sanonut, että Jack ei millään voi olla näiden murhien takana, koska nämä naiset ei ole edes Jackin tyyppiä. Oh, honey. Myöhemmin, paljon myöhemmin, tämän jälkeen sitten Bianca kuitenkin myi tarinansa ja siitä tehtiin 5-osainen dokumenttisarja. Jack väitti näille viranomaisille, että hänellä itse asiassa on todisteita siitä, että hän ei mitenkään voi olla tekijä. Koska 20 ihmistä voivat todistaa, että yhtenä murhailtana hän oli itse asiassa pitämässä luentoa
kirjastaan. Tämä ei siis todista yhtään mitään, Jack, mutta ok. 12. maaliskuuta Los Angelesin murhatutkintaryhmä sitten lentää tuonne Floridaan, missä he pääsevät vihdoin kuulustelemaan Jackia näistä Los Angelesissa tapahtuneista murhista. Vihdoinkin Jackista otetaan sylki- ja hiusnäytteet, jotka pystytään lähettämään labraan Los Angelesiin. Ja Jackin DNA täsmää täydellisesti Shannonin ruumiista löytyneeseen siemennesteeseen. Mutta jälleen, Shannon oli seksityöläinen. Hänestä löytyi muutakin siemennestettä. Tämä todisti vaan sen, että Jack saattoi olla hänen yksi asiakkaistaan. Jack ei todellakaan halunnut palata Itävaltaan, koska siellä häntä odottaisi oikeudenkäynti kaikista 11 murhasta. Koska Itävallan lain mukaan siellä pystytään tosiaan käydä oikeustaistelu kansainvälisistäkin murhista, ei ole pakko tapahtua sen maan sisällä. Kun taas Yhdysvalloissa se on osavaltiokohtaista, eli täällä Jackia odottaisi vain 3 murhasta oikeudenkäynti. Los Angelesin tutkijat sitten muistuttavat Jackia, että joo, kyllä sä voit jäädä tänne, mutta jos sä hävit tämän oikeustaistelun, niin pöydällä on sitten kuolemantuomio, koska täällä Yhdysvalloissa kukaan ei ole hänen puolellaan. Joten Jack on silleen, ehkä mä menen takaisin sinne Itävaltaan. Hän suostuu siis palaamaan Itävaltaan ja kohtaamaan syytteet 11 murhasta sillä ehdolla, että hänelle ei langeteta kuolemantuomiota. Toukokuussa 1992 Jack vihdoin palautetaan Itävaltaan, missä häntä tosiaan syytetään 7 Itävallassa tapahtuneesta murhasta, 1 Prahassa tapahtuneesta murhasta ja 3 Los Angelesissa tapahtuneesta murhasta. Myös Jackin entinen auto oli löytynyt jostain romuttamolta, mikä oltiin tutkittu, ja sieltä oltiin sitten löydetty tämän tšekkiläisen Bianca Volkovan hiuksia, mikä toki sekin vain todisti sen, että hän oli jossain vaiheessa ollut Jackin kyydissä. Psykopaateille hyvin tyypillisen tapaan Jack kertoi lehdistölle, että hänet on lavastettu, hän on syytön ja hän on uhri. Huhtikuussa 1994 alkaa sitten Jackin oikeudenkäynti. Tämä kesti 2 kuukautta ja 2 kuukaudenkin todistajalausuntojen ja kaikkien mahdollisten todisteiden jälkeen hänellä on edelleen aivan valtava kannatus, etenkin naisten keskuudessa. Hänellä oli jopa enemmän naisihailijoita kuin itse Ted Bundylla. Tämä mieshän oli siis oikea tunne-elämän kameleontti. Hän pystyi aistimaan, mitä ihmiset toivoivat häneltä, ja mukautumaan sen mukaan, jolloin hän pystyi manipuloimaan uhrejaan. Ja kuten aikaisemmin mainittu, niin syyttäjällä oli tosiaan vain 2 teknistä todistetta. Eli Heidi Hemmerin kehosta löytyneet kuitunäytteet ja Blanca Volkovan DNA-autosta, ja tosiaan Yhdysvalloissa sitten tämä Jackin siemenneste. Mutta mikään näistä ei todistanut murhaa. Jokainen murha oltiin kuitenkin toteutettu täysin samalla tavalla. Ja jokaisen uhrin kaulasta löytyy tuo sama kyseinen solmu. Ja tuo solmu sitoi nämä kaikki murhat yhteen. Syyttäjät olivat sitten löytäneet joitakin silminnäkijöitä, jotka pystyivät todistamaan, että he olivat nähneet tämän Jackin valkoisen Mustangin, jonka rekisterikilpi oli W Jack 1. Ehkä ei kannata hommata noin tunnistettavaa rekisterikilpinumeroa, jos aikoo yrittää paeta murhaa. Ja tämä auto oltiin nähty Heidi Hemmerin katoamispaikan lähettyvillä, mikä kaataa Jackin alibin, sillä hän oli väittänyt olevansa kotona silloin, kun Heidi katosi. Monet naiset todistivat Jackin olevan hyvin väkivaltainen, joka halusi nähdä pelon naisten kasvoilla heidän harrastaessaan seksiä. Itävaltalainen psykiatri diagnosoi Jackille sitten narsistisen persoonallisuushäiriön, mikä ei varmasti tule kenellekään yllätyksenä. Ja tämä FBI-profiloija tosiaan myös todisti tuolla oikeudessa ja kertoi, että nämä murhat on aivan selvästi saman henkilön toteuttamia. Tappaja oli selvästi hyvin fiksu, rauhallinen ja järjestelmällinen. Hän valikoi seksityöläisiä. Hän oli jo vähän kypsemmässä iässä ja pystyi kontrolloimaan impulsejaan. Koska esimerkiksi se, että murhat usein toteutettiin sunnuntai, maanantai, tiistain välisinä öinä, tarkoitti sitä, että muina päivinä tämän murhaajan piti kontrolloida tätä himoaan. Monilta uhreilta löytyi mustelmia ranteistaan, jotka viittasivat siihen, että heillä oli käsiraudat. Epäiltiin, että Jack oli pyytänyt näitä seksityöläisiä pitämään käsirautoja toteuttaakseen hänen seksifantasioitaan, mutta todellisuudessa Jack oli nauttinut vallan ja kontrollin tunteesta. Ainoa ero näiden maiden murhien välillä oli se, että
Euroopassa näillä naisilla oli kaulassaan ollut löydettäessä sukkahousut ja Yhdysvalloissa tähän oltiin käytetty rintaliivejä. Ja tämä pystyttiin selittämään sillä, että Euroopassa seksityöläiset eivät käyttäneet rintaliivejä. 28. kesäkuuta, kun tämä oikeudenkäynti alkoi olla loppusuoralla, joku piilotti pommin tuonne oikeustalolle. Onneksi se löydettiin ajoissa, eikä kukaan loukkaantunut, eikä tämä oikeudenkäynti myöskään viivästynyt. Ja samana päivänä tuli myös tuomio. Jack Unterwegen oli syyllinen 9 murhaan, mistä häntä syytettiin. Näistä hän sai elinikäisen vankeusrangaistuksen, missä hänellä ei ollut mahdollisuutta hakea ehdonalaiseen. Itävallassa valamiehistön ei onneksi tarvitse olla täysin yksimielinen, kuten esimerkiksi Yhdysvalloissa. Riittää, että enemmistö on sitä mieltä. Ja esimerkiksi edelleenkin oikeudenkäynnin lopussa 2 valamiehistön jäsentä olivat vieläkin sitä mieltä, että Jack ei voi olla syyllinen. Nämä 2 uhria, joista Jack ei tosiaan saanut tuomiota, löydettiin vasta niin myöhään, että heidän ruumiinsa olivat niin huonossa kunnossa, ettei niistä pystytty määrittelemään esimerkiksi kuolin syytä. Seuraavana päivänä tästä tuomion langettamisesta, eli 29. kesäkuuta, Jack riisti oman henkensä sellissään kengän nauhoilla, käyttäen juurikin tuota samaa solmua, mitä hän oli käyttänyt kaikkiin uhreihinsa. Jack oli kuollessaan 43-vuotias. Ja miettikää, mikä menetetty mahdollisuus. En siis tarkoita tätä Jackin poismenoa, mutta hänen elämäänsä. Hän onnistui nimittäin nousemaan ryysyistä rikkauksiin. Hän oli tosi fiksu. Ties mihin hän olisi pystynyt, jos hän olisi käyttänyt tämän energiansa johonkin hyvään. Selvästi Jack kärsi tästä menetyksen tunteesta, koska hän ei enää koskaan asunut äitinsä kanssa sen jälkeen, kun oli muuttanut isoisänsä luo. Mutta miksi hän vihasi seksityöläisiä? Oliko hänen äitinsä edes seksityöläinen? Miksei hän vaikka vihannut miehiä, jotka hylkäävät perheensä, tai väkivaltaisia alkoholisteja, kuten hänen isoisäänsä? Koska esimerkiksi Ted Bundylla oli myös omituinen suhde hänen väkivaltaiseen isoisäänsä. Hän suorastaan ihaili tätä. Toiko tämä naisten alistaminen hänelle jotain tarvittavaa kontrollin tunnetta, jota hän kovasti kaipasi epävakaassa lapsuudessaan? Ja tämä tapaus on jäänyt yllättävän vähälle huomiolle Kalifornian rikoshistoriassa, koska tosiaan samoihin aikoihin on ollut tämä O.J. Simpson-keissi, joka siis oli tämä vuosisadan oikeudenkäynti ja se peitti alleen kaiken. Odotan innolla teidän ajatuksia tästä tapauksesta kommenttikentissä. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta ja me näemme taas ensi viikolla. Nyt se on mun puolesta. Moikka!